Mediakasvatuksen alalle on vuosien aikana syntynyt paljon hyviä käytäntöjä myös aikuisten medialukutaitojen osalta. Hyvien käytäntöjen tarkastelu antaa mediakasvattajille mahdollisuuden peilata käytäntöjen toimivuutta omaan toimintaan ja mahdollisesti kehittää työskentelyä mediakasvatuksen parissa. Katsotaan nyt yhdessä esimerkkejä, millaisia käytäntöjä aikuisten mediakasvatuksessa voi hyödyntää. Mediakasvatuksen lähtökohtiin kuuluu dialogisuus, jossa ylhäältäpäin opettamisen sijaan herätellään oivaltamaan ja pohtimaan yhdessä. Tämä näkökulma oppimiseen voi toimia erityisen hyvin juuri aikuisille, joille on jo kertynyt paljon elämänkokemusta mediakasvatuksen eri aihealueilta. Aikuisten mediakasvatuksessa on hyvä muistaa myös osallistaminen, jolloin mediakasvatusta suunniteltaessa ja toteutettaessa oppijat voivat mahdollisuuksien mukaan vaikuttaa toimintaan, sen tavoitteisiin, sisältöön ja käytännön toteutukseen. Mediakasvatuksellisten sisältöjen liittäminen oppijalle läheisiin kohteisiin tai tarpeisiin voi herättää paremmin kiinnostusta ja motivoi omaksumaan asioita. Tätä kautta omaksutut lähestymistavat ja ajattelumallit myös asettuvat luontevimmin osaksi arkea. Mediakasvatusta voidaan sisällyttää muuhun toimintaan, esimerkiksi kansalaisopistoissa ja vastaavassa harrastustoiminnassa. Medialukutaidon tarpeiden laajentuessa ja ulottuessa useammalle elämänalueelle, ammattilaisten rinnalla toimivien vapaaehtoisten vertaisoppijoiden merkitys on entistä tärkeämpi eri-ikäisten mediakasvatuksessa. Vertaisopastajilla on usein ajankohtaisin käsitys kohderyhmän tarpeista ja ajattelutavasta. Vertaisuuteen ja samaistuttavuuteen liittyy omalta osaltaan myös kysymys siitä, millä kielellä mediakasvatusta tarjotaan. Omalla kielellä saadun mediakasvatuksen nähdään olevan helposti lähestyttävää ja laadukasta, koska omalla kielellä kulttuuriset vivahteet ja merkitykset eivät ole kadonneet käännöksen myötä. Digitaalisuuden mahdollisuuksien hyödyntäminen auttaa muun muassa mediakasvatuksen parempaan saatavuuteen. Digiopastus etäyhteyksiin ja mielenkiintoiset digitaaliset sisällöt ovat yksi esimerkki, ja lisäksi digitaalisuus voi mahdollistaa saavutettavuuden myös erityisryhmille, joilla on haasteita perinteisen kirjoitetun tekstin kanssa. Verkostoituminen eri toimijoiden kanssa on ensiarvoisen tärkeää käytännön mediakasvatustyössä. Se mahdollistaa tiedon ja hyvien käytäntöjen jakamisen. Verkostojen luominen myös oman alan ulkopuolelle tukee toiminnan kehittämistä. Tätä kautta saadaan laajemmin lisättyä tietoisuutta omasta toiminnasta, ja sen lisäksi on hyödyllistä näkyä aikuisille suunnatussa mediassa ja mennä paikan päälle tiloihin ja tapahtumiin, joissa tavoitetaan aikuisten kohderyhmiä. Tulosten ja toimintamallien avoin jakaminen ja niistä tiedottaminen säästävät resursseja ja edistävät koko kentän kehittymistä. Mallintaminen auttaa soveltamaan toimintaa eri toimijoille ja levittämään tietoa eteenpäin. Mediakasvatuksen toteuttamista edistää, jos mediakasvatus on nimetty ja sillä on määritelty asema joko omana suunnitelmanaan tai osana suuremman toimijan strategiaa. Strategia auttaa tekemään mediakasvatustoiminnasta tavoitteellisempaa ja systemaattisempaa. Kun mediakasvatustyö on kirjattu työyhteisön tavoitteisiin, strategioihin ja toimintasuunnitelmiin, toiminnan tärkeyttä ei tarvitse perustella ja se auttaa myös toiminnan resurssoinnissa.